FVB, kantakirjaan merkitty Tamma, on seuraavana vuorossa. Se on Porteur de Lumière ja selässä istuu Riikka Harjola. Porteur de Lumièrein kasvattaja on Mintti Hassinen, omistajina Mintti Hassinen ja Mertsi Maaniitty. Oli eilisessä luokassa sijalla 3. Isä on Dinken, emänisä Lux Zet, emänisä Esprit. Porteur de Lumière, Riikka Harjola, kiitos. Okei, jos aloitetaan siitä parhaasta puolesta, ja se oli tuota sinun ratsastus, ja se piten hevonen on ratsastettu 8.0. Yksinkertaisesti hevonen on meidän mielestä vähän raskas, vähän puuttuu verta, jonka jälkeen vähän niin kuin kaikki jää vajaaksi, 7.3. Ja täten lopullinen pistemäärä on 22,6 poeng.